Toinen tärkeä asia ja ehkä yksi semmoinen tosi vaikea asia, mikä ottaa aikaa, että siihen tottuu, on se etäisyys. Et onko mä nyt tässä lyömässä vai onko mä nyt täällä lyömässä? Mitä se etäisyys oikeastaan meinaa? Nyt kun mentiin äsken tuohon tukikäteen, se tukikäden suhde tuohon kiveen, niin me ei saatais olla ihan tässä vieressä, eikä täällä kaukana, vaan vaaksan mitta olisi suunnilleen se etäisyys, mikä siinä olisi, eli noin 20 senttiä. Silloin kun ollaan liian lähellä tuota kiveä, niin me myös nojataan useasti eteenpäin. Tai vastaavasti, jos me ollaan liian kaukana, niin sitten nojataan tuonne päin. Olisi tärkeää, että se takajalka olisi mahdollisimman suorassa. Aina ennen lyöntiä, niin sahataan muutaman kerran ees taas. Eli tähtääminen tapahtuu täällä ylhäällä, mutta kun me mennään alas, tämä rytmittää sitä meidän lyöntiä. Sen lisäksi tästä sekataan, että kaikki on kondiksessa. Jos joku tuntuu, että nyt ei ole leikkuu hyvin, tai sä nojaat liikaa eteenpäin, tai sä oot liian lähellä sitä, eli nojaat peppu ulospäin, taaksepäin, niin ota ylös kaikki. Aloita uudestaan. Katsotaan vähän uudestaan. Nyt on etäisyys hyvä, välimatka on hyvä. Viimeinen lyönti ihan taakse ja sitten lyödään pallopussiin.